No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden retkivideon pariin. Talviset on maisemat, aurinko paistaa. Lähdettiin hiihtoreissulle Pellan kanssa. Meillä on pitkä viikonloppu nyt tässä aikaa ja lähdettiinkin sitten Hossaa hiihtelemään. Tarkoituksena tänä päivänä on hiihellä tuosta Keihäslammelta Joukovirralle. Huomenna hiihellään sitten Puukkojärven laavulle ja sunnuntaina takaisin autolle. Keli on mitä mainio, 10 astetta pakkasta, aurinko paistaa vielä ja matka on tässä taittunut mukavasti. Täällä ei hiihtojälkiä ei ole, mutta tuossa menee tuo koiravaljakko-ura, mistä uran laittaa on hiihelty nyt tässä vajaa tunteroinen ja pitti rättitauon tässä nyt hetken ja vähän juopasen. Mutta tästä kohta matka jatkuu. Ei yksinkertaisesti ketään näy, vaikka eikö ne hiihtolomatkin pitäisi kohta rullata jo, niin saa aivan rauhassa olla. Mutta kylläpä tuntuu hienolta olla kotona pitkästä aikaa reissussa. Ai että. Otan pikkusen vielä hörpätään vettä, lähdetään hiihtämään sitten, niin ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. Oho. Kylläpä se tuntuu. Ahki on raskaalta. Riikun kautta, kun tässä melkein on ollut mitään tekemättä, niin on raskas. Ensin katsoin kartasta, että tästä reitti menisi tuonne, tämä valjakko-ura jatkuisi tuonne Joukovirralle, mutta se lähteekin tuonne mehtäautoteille menemään, niin mä sinne lähden rymyämään. Tästä nyt otetaan suunnitelma B käyttöön ja jatketaan tähän reittiä pitkin tähän Lipposensalmen laavulle. Laavu näkyykin tuossa jo
muutaman 100 metrin päässä, mutta tuli pyöräytettyä pikku vauhtimutka tuossa järvellä. Mennään tuohon Lipposen salmelle ja siihen otetaan tämän yön tukikohta ja siitä sitten huomenna jatketaan. Tuossa onkin niitä harvoja paikkoja vielä Hossassa, missä en ole yötä ollutkaan. Niin tuleepahan hännittää tuohi koettu. Sopelalle Petti. Pääsi. Joo niin, hyvä. Hyvä. Siinä. Joo.
ei. Ruoka lopultakin valmista ja tämän illan eväänä on valkoisenpuoli kermaperunoita. Ihan kaupan rasia vaan nuotiolla lämmitettynä. Toimii tosi hyvin. Ja sitten oli pikkupalahtaa. Mulla on fileen lohta tai kirjolohta mukana, niin toisen puoli loimutin tänne ja ehkä huomenna paistellaan sitten pannulla toinen puoli. Maistellaanhan pottuja. Oikein hyvä. Ja sitten vähän lohta. Otkos näkyvää? Otkos näkyvää? Hyvä. Oikein hyvä. No niin, aamupalaksi olisi vähän pekonia ja leipää. Tämän päivän hiihtomatka on aika lyhyt kuitenkin, niin ihan hirmu isoa aamupalaa tarvitse syyä. Tietenkin kahvet keitetään. Lämmittelin vesiä tuossa, että saa pellakin juo lämmintä vettä ja itselle sitten aamukahvin aloitukseen. Niin. Mutta syvää ensinnä keitellään kahvit ja ruvetaan sitten oikein rauhakseen pakkailemaan tavaroita. Mikä ei ole kiire tosiaan tänään ja hiihtomatka on aika lyhyt. lyhyt vielä, niin tämä on mukava rauhallinen päivä.
Tänä päivänä kulkee hiihto paljon paremmin kuin eilettä. Eilen oli kyllä niin sitkaan tuntosta. Toki kyllähän sitä kun toistakymmentä tuntia nukkuu, niin auttaahan se jaksamaan. Mutta ihan kohta ollaan Muikkupurolla. Siinä syödään ja lounasta ja jatketaan siitä sitten matkaa. Enpäs muistanutkaan, että se on tämä Puukkajärvi näin matala rannasta. Kuustuumainen raskas kierrettävä. Ja mulla on, vaikka tällä reissulla ei pilkitäkään, niin kairimatkassa niin inhoa sitä veen sulattamista lumeesta. Niin kaira on näppärä. Vaikka tuo painoa, niin se kuitenkin pilkkireissulta aina löytyy mukana. Ja tässä nyt vähän harjoitellaan näitä kevään pilkkireissuja muutenkin. Tää nyt vähän ihan vaan istuskellaan. Komialla paikalla on tämä Puukkajärven laavu. Joskus Tommin kanssa oltiin tässä yötä. Hille oli tuossa ja Tommilla oli riippari tuolla. Illan päälle käveltiin Oparilta tuohon Laukkujärvelle ja tarkoitus oli siinä tuvalla olla yötä. Siinä oli poikien juopottelemassa, niin ei siihen jääty sitten. No tultiin sitten takapakkia tänne. Otinkohan joskus 10-11 aikaa vasta illasta takaisin tässä. Tässä saa olla rauhassa. Majava uiskenteli silloin tuossa rannassa ihan ja se oli hyvä ilta. Nyt istuskellaan ja levitellään kohta kamppeet.
No eihän se kalanpastopannulla mennyt aivan niin kuin ajattelin. Oli aikomus saada hieno file paistettua, vaan sehän levisi kuin ankanpaska tuohon pannulle, niin löin sitten nuo perunat siihen sekkaan kanssa, niin saatiin tuommoinen valkosipulinen lohiperunapyttipannu sitten tehtyä. Mutta vedäs syyhän tuo ja sen jälkeen tässä istuskellaan vaan iltaa ja ruvetaan aikanaan nukkumaan. Ilta hämärtynyt justiinsa. Ei näy muuta kuin nuotion loisten, niin tässä on mukava olla. Kyllä muistakaan milloin ihan rehellisesti, tai milloin on tullut oltua kunnolla niin kuin laavuilla yötä, että aina ollut teltassa tai tuvassa tai jossain muualla, niin on kyllä mukava pitkästä aikaa olla laavuilla. Näissä on vaan oma tunnelmansa iltaistuskella tulilla ja ihan vaan olla. No niin, huomenta. Elikkä päivää vaan kaikille. Tässä on nyt joku semmonen vähän reilu tunteroinen 1,5 tuntia suurinpa piirtein hiihelty ja matka jatkuu autolle päin. Alkumatka mentiin hiihtolatua pitkin, mikä tulee tuolta Iikosken kautta luontokeskukselta tuohon Puukkojärvelle ja siitä sitten poikettiin takaisin tänne järville ja ruvetaan tässä Torkon luikialla kohta olemaan. Tuossa oli pieni umpisen etappi, olisin saanut sen kierrettyä kelekkareittiä pitkin, mutta halusin käydä kokeilemassa, että miten se tuo suora aisa taipuu tuolla maastossa. Olen aina hiihtänyt ristiaisoilla, niin vähän kokemuksia sitten siitä, niin aivan hyvä. Vähän pidempiä ajolinjoja saa ottaa. Mutta tässä nyt mennään järveä pitkin taas ja tässä on lumikenkien jälkeen mahdottomasti, niin päästään niitä nykyttelemään. Lunta vähän sateilee ja pakkasta ei montaa astetta kyllä ole, niin kastuu takki, sattaa tuota lunta. Tämähän on tielle selvitty tuolta järviltä ja sen verran upottaa kuitenkin, niin käydään tämä loppumatka sitten tätä tietä pitkin. Tuostahan sitä tultiin tuolta puolelta järveä vaan hiihettiin
hiihittiin toissa päivänä. Mutta kylläpä meillä rupeaa reissu melko lailla olemaan tässä, että pakataan auto ja mukava pikkureissu tänne tuttuihin maisemiin. Sai vähän elepasta ja testailla ja katsoa miten se kunto kestää. Tässä nyt vähän ruvetaan harjoittelemaan tosiaan näihin kevään pilikkireissuille. Mutta ei siinä. Kiitoksia kun olitte Völjussa ja seuraavaan kertaan. Heippa!